Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat ja Inderesin kuulijat. Tässä mulla istuu vieressä Marianne Palmu, meidän markkinaekonomisti. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta ja hyvää alkanutta vuotta. Hyvää alkanutta vuotta kaikille. Tervetuloa Marianne takaisin töihin. Kiitos. On ihana olla täällä sun kanssa rupattelemassa. Joo. Ja vuoden eka video aiheena puhutaan makrosta hyvin kansankielisesti, niin kuin yritetään aina. Tärkeä aihe nyt, koska aika paljon voisi sanoa, että osakemarkkinaa ohjaa makrotalouden uutiset ja suunnat, koska data on koko ajan heikentynyt. Mitä pidempään heikentyy, sitä todennäköisemmin se alkaa näkyä jossain vaiheessa myös yritysten tuloksissa ja siinä vaiheessa te hyvät osakesijoittajatkin joudutte enemmän kiinnostumaan. Käydään tällä videolla läpi tosiaan vuoden 2019 teemoja, kauppasotaa ja kiristyvää rahapolitiikkaa, kyllä, mitä odottaa tästä vuodesta. Marianne, käytäisikö ihan ekana aiheen läpi kauppasotaa? Se on nyt sellainen ehkä päällimmäinen ja vaikuttaa näihin kaikkiin muihin. No joo, tämä on tämä meidän kestoaihe ollut tuosta viime keväästä lähtien näissä meidän videoissa. Eli kauppasota tosiaan, viime keväänä, kun tämä niinku kauppasotakeskustelu tavallaan vähän niinku lähti liikkeelle, niin ajateltiin vähän, että no eihän sillä nyt niin suuria reaalisia vaikutuksia kuitenkaan talouteen ole, mutta kuinkas kävikään. Investointien kasvu on heikentynyt reilusti tämän niin kuin epävarmuuden vuoksi, ja muutenkin onhan se markkinoillekin näkynyt, että epävarmuus on kasvanut selvästi, koska tämä poliittinen ympäristö nyt on tämän kauppasodan takia aika epävarma edelleen. Vaikka nyt siis USA ja Kiina, niin heillä on tämä 90 päivän neuvotteluaika ja välirauha tässä meneillään, niin ei voida yhtään tietää, että mikä se lopputulos lopulta on. Niin, tämä joutuu aikamoisessa epätietoisuudessa olemaan koko ajan. Välillä tulee twiittiä sieltä täältä, välillä Kiina antaa ymmärtää, että asiat hyvin, mutta se kaikki voi muuttua käytännössä yön yli aina. Joo, eli nyt esimerkiksi viime viikonloppuna Trump twiittasi, että ne keskustelut Kiinan kanssa ovat hyvällä tolalla ja hänellä oli hyvä puhelu Kiinan presidentin kanssa, mutta mikä se oikea tola mahtaa olla, niin me voidaan vaan arvailla sitä. Joo. Kauppasota siis tulee varmaan olemaan teema, joka jatkuu läpi vuoden. Tähän ei nähdä mitään semmoista hokkuspokkusratkaisua heti. Joo, ei ole kyllä mitään nopeaa ratkaisua tulossa ja luonnollisesti mitä kauemmin tämä jatkuu ja etenkin jos uusia tulleja tulee voimaan, niin kyllähän se entistä enemmän alkaa näkyä siellä reaalitaloudessa. Joo, korjaako tämä sitä Yhdysvalt haluaa korjata sitä alijäämästä vaihtotasettaan, mutta se ei varmaan muutu tällä, ei ainakaan tähän mennessä auttanut. Ei ole auttanut. Tosin tässä on tähän syyksi on ajateltu sitä, että kiinalaiset yrittää vähän etukäteen lisätä sitä vientiään ennen kuin näitä uusia tulee voimaan, että sen takia tämä vaikutus ei olisi näkynyt vielä, mutta saa nähdä. Vaikka lyhyen välillä voisi tulla ehkä uusia välirauhoja tai ratkaisuja, se on tosi nolo, jos kuukauden päästä tulee joku megaratkaisu ja pörssira aloittelee, ja sitten me ollaan puhuttu, että tämä lopu heti, mutta varmaan sijoittajan kannattaa asennoitua, kun on kaksi suurvaltaa, toinen kasvaa toisen ohi jossain vaiheessa, niin tämä kisma tulee jatkuu. Jack Ma heitti, 20 vuotta, se oli aika spontaani heitto, mutta siis varmaan niinku pidempiaikainen ongelma kuitenkin kyseessä. Joo, kyllä. Et kyllähän se USA:n alijäämä on niin räikeä, ja muutenkin Kiinaa, siis muutkin kauppakumppanit on kritisoinut Kiinaa tästä näiden eri oikeuksien, mitä täällä nyt niinku väärinkäytöstä, niin kyllä tämä on niinku varmasti tulee olemaan kestoaiheena. Joo, rautalangasta väännetään pitkään vielä tuosta. Sitten toinen, niinku tämä oli jo 2018 teema, mutta varmaan jatkuukin tänä vuonna, mutta rahapolitiikka kiristyy koko ajan. Joo, siis 2018 alussa oli itse asiassa tosi mielenkiintoinen tilanne USA-rahapolitiikan suhteen. Kovinkaan moni ei uskonut, että USA:n keskuspankki oikeasti nostaisi 4 kertaa ohjauskorkoa, niin kuin se sitten loppuviimeksi teki. Okay. Eli rahapolitiikka kiristyi Jenkeissä aika roimastikin 1 prosenttiyksikön verran, ja se sitten alkoi näkymään kehittyvien talouksien markkinalla, eli siellä muun muassa dollarimääräiset lainat kallistui, ja luonnollisesti valuutoissa myös. Eli valuutat heikentyi dollaria vastaan, mikä sitten painoi siellä. Ja nyt odotettiin oikeastaan ennen joulukuun kokousta, että Fed antaisi selkeän viestin, että ne koronastot ei välttämättä jatkuisikaan, ja niinkään ei käynyt. Eli kyllä niin kuin USA:n keskuspankki on aika selkeästi viestinyt siitä, että ei ne koronastot ole vielä ohi.
Joo. Näin siis USAssa, mutta muualla maailmassahan suunta taitaa olla päinvastainen merkki. Paitsi Ruotsi nosti vähän, mutta se on edelleen miinusmerkkinen. Mutta muuten se euroalueella ei varmaan korkojen nostoa tarvitse tänä vuonna miettiä. No, näin, se näin voi olla, jos kaikki menee hyvin, niin se voi olla mahdollista, että ohjauskorkoa ehkä päästään kerran nostamaan loppuvuonna. Mutta kyllähän meilläkin näitä epävarmuustekijöitä tässä aika paljon on, varsinkin kun noi talousmittarit menee alaspäin, niin saa nähdä. Kyllä se entistä epävarmemmalta näyttää. Joo. Tässä vaiheessa, kun kaikkein Fediin nyt varmaan eniten on katseet, koska dollari on maailman tärkein valuutta ja se, mitä USA:n keskuspankki tekee, on tosi tärkeää osakemarkkinalle, mutta voisiko, onhan Fedi aiemminkin kääntänyt takkiin tosi nopeasti loppupeleissä, niin näetkö sä, että jos tilanne jatkaa heikentymistään, niin että Fed siirtyisi pikemminkin elvyttävälle kannattaa? Joo, siis kyllä. Jos nämä talousmittarit USA:ssakin alkaa nyt menee todella selkeästi alaspäin, niin kyllä siellä varmaan on muutoksia odotettavissa nopeastikin siihen rahapolitiikkaan, eli kyllä sitä takkia voidaan kääntää todellakin. Jep, eli vaikka nyt ollaan oltu tiukkoa, niin se ei, ei lupaa niin kuin huomisesta. Niin. Ylipäätään niin voisi keskuspankkeista vielä sen verran mainita, että sen USA:n keskuspankin itsenäisyyttäkin on kyseenalaista. Trump on kyseenalaista näitä koronnosta, niin mitä pitäisi sijoittaa tällä siitä? Joo, se oli myös sellainen asia, mitä mä tuossa vanhempainvapaalla Turussa lueskelin aikamoisella hämmennyksellä, että tämäkin vielä, että nyt se Trump kritisoi sitten Fedia, että nostetaan liian nopeasti, ja ilmeisesti hän on ääneen ajatellut tätä, että jos Jerome Powellin eli Fedin pääjohtajan voisi jopa erottaa, mikä on kyllä aika kummallista, mutta tosiaan siis kyllä tämä poliittinen paine niitä keskuspankkeja kohtaan on noussut tässä USA:ssakin. Edellisen kerran muuten USA:n presidentti on miettinyt Fedin pääjohtajan erottamista, ja se taisi olla 60-luvulla, että tämä ei ole suinkaan ensimmäinen kerta. Ai, mutta pitää mennä sieltä melkein 60 vuotta taakkepäin. Joo, onko tässä todennäköisesti tämä markkinakin pian varmaan ymmärsit, että ei tuskin nyt oikeasti olla erottamassa, ja se on hyvin kyseessä, että pystyyköhän se tekemään näin, mutta varmaan ylipäätään lisää painetta, ylipäätään keskuspankit on vähän huonossa tilanteessa, että ne kärsii, tai ne on niin paljon rahoittanut, voisi sanoa, länsimaita viime vuosina, että ne ei silleen pysty irrottautumaan enää. Ei, ja onhan tämä niin kuin, kyllähän tämä lisää sellaista tavallaan, miten mä nyt kuvaisin, sellaista niin kuin häiriötä sinne keskuspankkien suuntaan, että kun heidän täytyy kuitenkin niin kuin kuunnella tätä kritiikkiä, vaikka he sitä välittäisikään, mutta kyllähän se nyt taas tuo yhden tällaisen niin kuin epävarmuustekijän, että okei, että USA:n presidentti mahdollisesti pohtii Fedin pääjohtajan erottamista, niin eihän tällaista ilmapiiriä ollut tosiaan niin kuin pitkiin aikoihin. Toivottavasti Powellilla on asuntolainen maksettu, jos on työpaikka nyt vähän heikommassa jonossa. Eli ylipäätään voi sanoa, niin kuin se on kauppasota ja tämäkin liittyy, että se totuttu järjestelmä, mikä meillä on ollut, niin tietysti jo finanssikriisi järkytti sitä paljon, mutta voisi sanoa niin kuin pirstaloituu tämä maailman. Joo, että meillä on paljon semmoisia tavallaan pieniä tulipaloja sammutettavana ympäriinsä. Ja tosi hajallaan niin kuin esimerkiksi poliittiset riskitkin on tällä hetkellä. Ja ne niin kuin lisääntyy koko ajan. Ja meidän täytyy sijoittajina kiinnittää huomiota useisiin eri asioihin niin kuin, ja uutisvirtaan. Että kyllä niin kuin tästä taloustilanteesta on tullut niin kuin vaikeampi seurattava. Ja sitten varsinkin, kun tällaiset epävarmuustekijät, niin ei voi tietää, että millä aikajänteellä ne vaikuttaa talouskasvuun. Esimerkiksi, että niin kuin viime vuosi oli pettymys jossain määrin, kun palattiin sinne normaalin korkeasuhdanteesta. Ja nyt meidän täytyy miettiä sitä, että miten kauan tämä lasku jatkuu. Tuosta itse asiassa loogisesti seuraavaan, niin talousdata on heikentynyt koko ajan. Joo. Niin mihin silmä keskittyy tänä vuonna? Tai mitä sijoittajan kannattaa seurata? Mitä odottaa ylipäätään talouskasvulta? Joo, no nyt kannattaa seurata erityisesti kuluttajien käyttäytymistä, koska pitkälti ennusteissa odotetaan, että talouskasvu tulee edelleen vahvasti nojaamaan sen vahvan kuluttajasektorin niin kuin harteille. Eli jos siellä kuluttajasektorilla alkaa esimerkiksi USA:ssa tai meillä Euroopassa tai Suomessa tulee semmoista murenemista siihen luottamukseen, niin se on mun mielestä aika semmoinen huono signaali tällä hetkellä. Et se on nyt sellainen, minkä mä nostaisin ehkä
selvinmiesiä. Ja luonnollisesti myös niin kuin nämä yritysten luottamusta kuvaavat indikaattorit on hyvät, koska ne niin kuin kertoo siitä epävarmuuden tasosta, että jos ne vielä tulee reilusti sieltä alaspäin, esimerkiksi ostopäällikköindeksit, Kiinan ostopäällikköindeksihän muuten tänä aamuna meni alle 50 tason, eli no. se kertoo teollisuuden tuotannon supistumisesta, niin jos nämä jatkaa selvää laskua, niin se heijastuu sitten investointeihin. Ja investoinnit on ollut niin kuin tällainen tärkeä talouskasvun kontribuuttori tai talouskasvun tekijä, niin se sitten näkyy myös siellä reaalitaloudessa. Joo, viiveessä. Tuosta on puhuttu myös, esim. Heikkilä Vileenissä puhuttiin, me ollaan muutenkin analyytikonikkaa puhuttu samaa, että onhan pörssikin reagoinut sillä, että syklisiä lyötiin viime vuonna laitaan tosi rankasti, että kun mä kasasin eniten nousseet ja laskeneet Helsingin pörssin isot yhtiöt, niin kumma kyllä siellä, jotka oli laskenut melkein 50%, oli moni nimenomaan näitä syklisiä yhtiöitä, että sielläkin pörssikin reagoinut. Joo. Miten hirveän taas, aina kun puhutaan makrosta, niin ollaan tosi negatiivisia. Mutta niin. Tietysti tänäkin aamulla monet ihmiset herännyt töihin, vaikka tuo tuulee, kontribuoi BKT:ssä jos ei muuta, mutta mitä pitäisi tapahtua, että tämä tilanne kääntyisi takaisin paremmaksi? Päätetään tämä video tällaiseen positiiviseen nuottiin. No jos... Kun meillä on näitä riskejä. Jos näistä mikä ei realisoidu, niin me saadaan ihan niin kuin kohtuullisen hyvä talousvuosi. Elämä jatkuu. Niin kuin kyllä, elämä jatkuu. Et niin kuin, nämä on tämmöisiä semmoisia mörköjä, mitkä odottelee siellä kulman takana, mutta jos ne ei uskalla tulla esille, niin meillä on ihan hyvä vuosi tulossa. Ja kuluttajasektori jaksaa kuluttaa ja yritykset saa sitä luottamustaan takaisin talouteen, niin meillä ei ole mitään hätää. No. Muistakaa kuluttajat kuluttaa sitten kestävällä tavalla, ettei tule toista kriisiä sitten. Nimenomaan sitten on hyvä muistuttaa näin vuoden alkuun. Jep. Kiitos Marianne, hyviä kommentteja. Toivottavasti katsojat tekin pysyitte mukana. Käytiin aika monta laajaa aihetta ja nämä vielä nivoutuu kaikki yhteen, koska ne vaikuttaa kaikki toisiinsa. Mutta näillä aatoksilla siis tähän uuteen vuoteen. Kaikille menestystä ehdottomasti tähän vuoteen. Oikein hyvää päivänjatkoa. Mukavaa päivää.